Moikka taas. Asun nyt 3. paikassa jo. Semmosen tosi nätin tytön kanssa tällä kertaa. Sen 5 viikkoa voin olla siellä ja nälättää ja väsyttää taas. Niin kuin aina. On myös keikkalippu. Kerran Münchenissä ja toisen kerran menen kattoo Pariisiin sitten Hedenteharttia. Sitten pääsee näkemään kavereita kanssa samalla. Mitäs tässä? Hiuksia on pessynyt vähän sekavilla jutuilla, et niin pikkasen kaikenlaista. Mulla on synttärit onneksi kohta. Ensi viikolla. En kerro sen tarkemmin. Olisi kiva päästä johonkin paikkaan, missä on poltella vaikka shishaa. Niin sais rentouduttua keskellä viikkoa. Ostin huonot jalkapallokengät. Kumipeppu. Tiedät kyllä, kenelle tämä oli.